terve. Mä oon sitä mieltä, että mihin ikinä tilaisuuteen onkaan menossa, niin pitää pukeutua ja erityisesti laittautua tilaisuuden vaatimalla tavalla. Ja jos nyt ollaan menossa maailmanloppua kohti, niin sitten mennään sen tyylillä. Ja ensinnäkin ei mitään parra-ajoa, jätetään parta ajamatta. Ja hammastahnasta saa hyviä raitoja, niin kuin tietää. Tälleen voi tehostaa myös poikkiraita. Sitten käsivoiteesta saa myös hyviä möhniä, pikkasen hilloa. Sillä tulee vähän sekaisin näin. Oikein mukava, että tulee hilloa vähän tuohon noin kanssa. Ja öljy, se on oikein hyvä. Katsokaa. Oi, oi, oi. Öljy tekee hyvää. Ja sitten joka pihalta löytyy tuota niin käytettyjä vesi-ilmapalloja. Se piristää aina tuo tunnelmaa. Näin. Joten maassa maan tavalla. Sitten myöhemmin. Mutta että nenäkarvat mä kuitenkin ajat. Joo, näin. Hauskaa maailman loppuun.